Mutta kun toivotan teille vielä kerran tervetulleeksi tähän tilaisuuteen, toivon, että voitte osallistua tähän kampanjaan. Tässä oikeasti tarvitaan jokaisen apua. Vapaaehtoistyötä, niin kuin Titta tuossa julisti. Kaikkein tärkeintä tietenkin on se työ, mitä te voitte tehdä jokainen omassa lähipiirissänne. Eli pankaa sanaa kiertämään, keskustelkaa tuttavienne kanssa. Ja toivon tietenkin, että olette sitä mieltä, ja uskon ja tiedän itse asiassa, että olette sitä mieltä, että Jukka on paras mahdollinen vaihtoehto, niin kertokaa se kaikille. Puskaradio on tehokkain tapa viedä poliittista markkinointia eteenpäin, ja siinä te kaikki, joka ikinen voitte olla avuksi, jopa Ali Saradilta, jota tässä etukäisessä välillä hieman epäilevän näköisesti minua katsotaan. Mittainen. Kyllä, kyllä.